Vuokraatko tilaa, jossa käyttäjät jatkuvasti vaihtuvat? Haluaisitko, että kommunikaatio olisi sujuvaa? Ei jatkuvia kyselyitä tai laitteiden virheellisestä käytöstä aiheutuvia ongelmia. Palvelumme avulla voit tarjota käyttäjille huonekohtaiset ohjeet yhden QR-koodin kautta. Voit luoda omat palveluvalikot huonekohtaisesti. Voit esimerkiksi linkittää saunatiloihin videon, miten saunan lämmitys tulee tehdä. Sekä valikon, jonka kautta tilassa esiintyvistä ongelmista käyttäjä voi raportoida suoraan sinulle. Keittiöön voit luoda vaikka valikot, jossa on käyttöohjeet eri laitteille. Mahdollisuuksia on monia. Voit tehdä oman palveluvalikon asiakkaalle sisään- ja uloskirjautumista varten. Jolloin saat viestin esimerkiksi, kun asiakas on saapunut tai lähtenyt asunnosta. Voit jakaa samassa valikossa myös linkkejä lähialueen nähtävyyksiin tai ravintoloihin. Palvelun avulla voit määritellä kohteisiin itsellesi ajastettuja muistutuksia. Näin varmistat, että esimerkiksi kaikki huollot tulee tehtyä ajallaan. Voit ohjata muistutuksia halutessasi myös eri henkilöille. Käyttöliittymä toimii suomeksi ja englanniksi, joten pystyt palvelemaan myös ulkomaalaisia vieraitasi. Lue lisää Smart Message-palvelusta kotisivuiltamme eomistaja.fi/sm.